ajatukset. Jaa, helvetinmoista rytinä ja rämiin oksennistamista ja kaikkea sellaista kivaa. Jos oltais englanninkielinen bändi, niin bändin nimi olisi Vomitarium. Ei, se on sellaista. Se on vähän joka puolelta krungesta punkkiin ja metallista. Ei sitä oikein hardcore luokittelematon juttu. Bändi sai nimensä siitä, kun mietimme niinkin typerää kapistusta kuin tulitikku aski. Että voi olla köyhät ajatukset. Sitten ruvettiin puhua kiveksistä. Ja sitten se muodostui jollain tavalla se tulukset. Ja sehän on tulentekoväline, niin sitten se piti ottaa, kun se vaan napsas. Ja se on hyvä juttu, koska nimi on semmoinen kuin tulukset, niin monet luulee, että me soitetaan aivan täysin hengellistä musiikkia. Mä vähän veikkaan, että meidän musiikki ei ihan tota hengellistä puolta oikein noi myötäillä. Tietysti joku voi käsittää asian väärin ja poimia sieltä jotain korkeamman luokan leirin sanotuksia omaan pään johtopäätöksien mukaan, mutta eikä se huono homma ole sekään. Nyt jos joskus perkele, nyt niitä saatana jalakoja siemalle, että täällä harrastetaan fitnessiä, katsotaan aerobikkiä ja muuta. Nyt jaa, nyt pistit kyllä paha. Miksi perustettiin tulukset? Ehkä sen takia, että päästään vaan soittaja ryyppäämään. Yllättäisi, tulikin tehtyä semmosia biisejä, mitä ehkä viitti joku kuunnellekin. Ei oo ihan pelkkää känniörinää ja oksentamista. Hauskan pitua varten. Isoimmat vaikutteet. Eiköhän tuo Motorhead ole kaikille kolmelle aika iso juttu, mutta ei sitä musiikkia voi sinnekään päin millään tavalla laittaa. Muistan silloin, kun aloitettiin, niin mahdollisimman vähän kuunneltiin mitään bändejä. Mäkin teen biisit ja sanat, niin se syntyy juuri sillä tavalla, että mä en kuuntele mitään musiikkia. Tää tarkoituksena on ollut tehdä mahdollisimman niin omaa pois kaikista niin kuin omista suosikkibändeistä ja muista. Sitä mä en vieläkään ymmärrä, että miten jonkun mielestä me voitais kuulostaa millään tavalla Pelle Miljoonalta. Mutta kyllä niin kuin kunnian otan tästä, jos sanotaan, että kiitos vain teille kaikki, jotka näitä Pelle Miljoonaa on vertattu, mutta kyllä meillä pikkusen ehkä rujompi meininki on, kun mikään moottoritie on kuuma ja sisko tahtoo se jäädä. Ehkä joku päivä perustaa omaa Vomitarium. Jos se ei joku tiedä, niin voi käydä Wikipediasta lukemassa, mikä se sellainen on. On sinua autettu, selen varjeltu, mutta itse en puolestaan. Sitä paskaka välittänyt, Ei tarvitse paljon miettiä, kun ensimmäinen ajatus, mikä tulee mieleen, oli tuo Kemiin keikkareissu. Ensinnäkin lähimme sinne keikalle ja soitimme Halpahallin hienoissa kalsaripuvuissa keikan. Ja keikka oli vallan mainio, mutta sitten päätettiin olla vetämättä toista enkorea. Että päästään tosiaan ryyppäämään ja se sitten alkoi fisujen ja kaikkien muiden herkullisten juomien kanssa
Kuka ties mitä tuli kipattua kurkusta alas, jos se ei oma kusta jopa. Mutta se meni sitten sillä lailla, että meillä oli tosiaan oma hotellihuoneen majoitus. Mutta kun jatkolle piti sitten eksyä väärään hotelliin, kun pyydettiin. No ei siinä mitään. Pasisti ja minä lähdettiin tupakille hotellin alakertaan. Siinä sitten yksi toinen kaveri ihmetteli, että mihinkä pojat on oikein lähtenyt, kun ei näe mitään. Missään ketään. Ootteli, siinähän oli päässyt hissi oveen tyköön, niin helvetin monen mekkala ja käkätys. Pasisti käkäät ja minä kuulemma olin puhunut jollain ihmekielellä ja ränkänyt hissin nappeja menemään. Se oli ottanut niin kauan, että se hissi tulee teikö siihen kerroksen, missä hän oli. No, se oli mennyt niin, kun hän oli avannut ove. Ja meikä poika oli suorilta jaloilta niin kuin kaatunut. Samaan tien, kun oli hissistä kuulunut, pum, ovi auennut, läps. No, se meikäläisen matka loppui sitten siihen, mähän sammuin siihen. No ei siinä mitään. Pasisti pysyy vielä pystyssä. Että ei hänelläkään ollut enää hajua tästä maapallon elämästä. Ja meikälän ei herännyt millään. No, meikä joutui putkaan. Että ei siinä mitään, kun mä pääsin aamulla putkasta pois. Vaatteet oli vomitissa, eli vomitaarin oksennuksessa. Mä soitan tälle meidän pasistille, että missä helvetissä sinä oot? Mä oon täällä juna-asemalla. Hetkinen. Mä tulin justiin putkasta. Mitä vittua sä juna-asemalla? Mä luulin, että mä oon Kannuksen juna-asemalla. No, homma oli selvä. Ei muuta kuin poliisilaitos on Kemin juna-aseman vieressä. Sieltä tullaan niinku kuule komppaaja yksi ja kitaristi yksi ja menemme hakemaan rumpalin meidän oikealta majoituspaikalla. Se oli vähän semmonen outo reissu. Eikä se ole kyllä ainut, mutta en mä tässä jaksa kaikkea ruveta heti kerrallaan kertomaan.